Tässä näin ruotsalainen sotilas 1741 kuule oli pikkusen huolissaan tilanteesta. Tuossa mäellä niin ruotsalaiset ja venäläiset kävi kovaa taistelua ja ruotsalaiset oli alakynnissä. Mikä sota oli menossa? Oli menossa Hattujen sota. Hattujen sota oli siis puhjennut 1741. Ja se oli semmoinen ruotsalaisten revansistinen sota, jossa he pyrkivät saamaan takaisin menettämiään alueita, mitä oli sitten aikaisemmin Uudenkaupungin rauhassa 1721 joutuneet luovuttaa Venäjälle. He yritti tämmöisellä hyökkäyssodalla sitten palauttaa uutta suuruutta itselleen. Ja tuolla tosiaan ruotsalaiset kärsivät sitten tappion. Ne tulivat tänne joukkojen rippeet tänne linnoituksen vallien suojiin. Ja tässä sitten aika traaginen tapaus, nimittäin valkoista lippua liehuttelevat Venäjän neuvottelijat niin ammuttiin tuohon rinteen. Mitäs ne halusi neuvotella? Eikö ne ollut niskan päällä? Joo, no ne halusi jostakin asiasta neuvotella, ehkä antautumisesta, ja sen jälkeen he sitten tunkeutui tänne linnoitukseen ja alkoi varsinainen ryöstäminen ja tuhoaminen. Että hurja tapaus. Ja Ruotsin kuningasta hatutti sen jälkeen? Kyllä hatutti varmaan niin paljon, että se sotahan oli täys katastrofi kaikin puolin. Mutta Suvorovhan liittyy tähän paikkaan tietysti myös hyvin olennaisella tavalla, että hänhän sitten tuli tänne Lappeenrantaan ja suunnitteli myös näitä valleja tänne uudestaan. Aha, onko hän tepsutellut näillä valleilla? Kyllä hän on todennäköisesti näillä valleilla täällä käynyt tuossa ortodoksikirkossa? Hyvin todennäköisesti se on rakennettu 1785, että hän on juuri sopivasti 1791 voinut hyvinkin käydä tässä. Eli hän on ollut täällä jonkinmoinen linnan isäntä? No näin voi sanoa, mistä tulikin muuten mieleen, että lähdetäänpäs tapaamaan Lappeenrannan linnoituksen isäntää. Selvä. Anu Talka, olet Lappeenrannan linnoituksen isäntä. Tämä on ruotsalainen linnoitus. Mitäs varten tämä sotketaan Suvorov tähänkin? No itse asiassa se, mitä me täällä tänään nähdään, niin ei se ole sitä ruotsalaista juurta. Että kyllä tämä tämänhetkinen ilmiasu on hyvin vahvasti 1700-luvun lopulta Suvorovin aikana tehty linnoituksen täydennysrakentaminen. Et toki ruotsalaiset aloitti linnoituksen rakentamisen 1720-luvulla, jolloin tätä linnoitusta tehtiin niin kuin Venäjää vastaan, eli tämä oli ruotsinpuoleinen Suomi silloin, mutta sitten Turun rauhan jälkeen rintamasuunta vaihtui ja sitten täällä tehtiin hyvin isoja muutostöitä Suvorovin aikana ja tämä nykyinen julkiasu on käytännössä sieltä. Että tämäkin on venäläinen linnoitus? Kyllä tämä on mitä suurimmassa määrin venäläisten tekemä linnoitus Suomen maaperällä. Mitä tarkkaan ottaa se Suvorov niin rakennusti? Tai mitä hän ohjasi? Mitä rakennustyötä hän ohjasi täällä? Hän niin kuin on näiden rakennesuunnitelmien niin kuin kantava voima ja kyllähän niin kuin perimätiedon mukaan ja muutenkin, että hän täällä kävi katsomassa myös niitä rakennustöitä ja oli sekä näistä kanavarakenteista että näistä eri linnoituksista, joita Etelä-Karjalan alueella on useampiakin, niin oli hyvin innostunut. Mutta kyllähän siis, hänhän on ollut korkea sotilasvirkamies, niin ei hän nyt täällä ole itse kiviä käännellyt ja niin kuin käytännön työtä tehnyt, mutta että on niin kuin johtanut sitä toimintaa. Joo, täällä hänellähän oli tämmöinen insinöörikomennuskunta, insinööriupseereita, iso liuta, jotka oli hänen sitten apunaan tässä. Tässä on tavallaan sellainen mielenkiintoinen, tämähän oli käytännössä Lappeenrannan vanhin kaupunkialue, oli täällä nykyisen Linnoituksen niemen mäellä. Kaupunki 1649 perustettiin nimenomaan tänne Linnoituksen niemen laelle ja erityisesti näiden Suvorovin johdolla tehtyjen linnoitustöiden seurauksena niin täältä loppukin siviiliasutus siirtyi tuonne nykyisen keskustan tietämille. Ja se, että Lappeenrannan pohjakaava on niinkin lainausmerkeissä mitätön kun se tällä hetkellä on, niin johtuu siitä, että joku näistä Suvorovin komennuskunnan insinööreistä oli laittanut muutaman kadun ristiin ja sinne sanottiin, että siviilit muuttakaa tänne. Aha. Kaupunki ei ole koskaan palannut, niin se sama ristikko on siellä edelleen. Kyllä. Mitäs täällä linnoituksessa sitten nykyään on? No tämähän on tällainen kaupunkilaisten olohuone. Tämä on lappeenrantalaisille todella rakas paikka. Täällä näkee hyvin paljon lenkkeilijöitä, iltakävelijöitä, aamukävelijöitä ympäri vuoden, kaikkina vuoden aikoina. Ja tokihan tämä tietysti on myös sellainen meidän tärkein nähtävyys. Eli tämä on paikka, jonne niin kun myös matkailijat, niin kotimaiset kuin ulkomaisetkin, mielellään opastetaan. Ja sitten kun tämä kytkeytyy saumattomasti tuohon viereiseen satama-alueeseen, ja se taas jatkuu puistomaisesti kohti Myllysaarta, niin tämä on osa tätä niin kuin Lappeenrannan rantojen kokonaisuutta.
Joo. Onko tähän panostettu paljon? No kyllä tähän mun mielestä on panostettu se, että tämähän oli 70-luvulle asti, 1970-luvulle asti, tämä oli hyvin tämmöinen takapihamainen tila. Et kun tämä sitten, kun linnoitus virallisesti lakkautettiin 1810-luvulla, niin sen jälkeen tämä jäi niin kuin venäläiseksi varuskunnaksi tai venäläisen varuskunnan käyttöön. Ja siinä käytössä se oli Suomen itsenäistymiseen asti, jonka jälkeen tämä siirtyi sitten Suomen puolustusvoimien käyttöön ja tavallaan oli siinä tuonne 60-luvulle asti. Et se niin kuin oli semmoinen eräänlainen takapihatilanne. Tänne suunniteltiin jopa Lappeenrannan teknillisen yliopiston tiloja, jolloin tässä keskellä olisi jotain aika massiivista. Täällähän on myös museoita. On. Esimerkiksi tämä tässä meidän takana. Joo, tässä takana on Etelä-Karjalan museo, eli Etelä-Karjalan maakunnan ja Lappeenrannan kaupungin historiasta kertova museo. Sitten sen lisäksi täällä on Lappeenrannan taidemuseo, joka on Etelä-Karjalan ja Kymenlaakson aluetaidemuseo. Ja sitten tuolla niin kuin heti kun linnoituksen portista tulee sisään, niin siinä on Ratsuväki-museo, joka kertoo sitten Lappeenrannan sotilashistoriasta. Se täytyy olla tämä maakuntamuseo, jossa oli se Suvorov-näyttely 2007. Joo, se on ollut tässä. Joo, Elikkä siinä olin käymässä, Joo. kun soudimme tänne ensimmäisen kerran. Joo. Hieno homma. Mehän ruvetaan nyt katselemaan tätä linnoituksen aluetta ja me kiitetään Lappeenrannan linnoituksen isäntää tästä keskustelusta. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. No niin. No, toi Anu puhui siitä, että tämä siirtyy ruotsalaisilta venäläisille. Niin tässä on puhuttu siitä, että kun Venäjä saa uusia maita, niin syntyy vanha Suomi. Miten se on mahdollista? No joo, tästähän me vähän siellä Olavinlinnassakin puhuttiin. Mähän sanoin sulle sitä termistä vanha Suomi, että se on sitten syntynyt vasta silloin Suomen sodan aikana. Eli kun Venäjä oli liittämässä sitä loppuakin Suomea itseensä, sitä kutsuttiin uudeksi Suomeksi erotukseksi tästä 1743 otetusta vanhasta Suomesta. Eli venäläisille tämä oli vanhempaa Suomea kuin se loppupää. Täsmälleen, juuri näin. Ja se, mitä venäläisyyteen aika usein on meillä historian tutkimuksessa totuttu niin kuin liittämään, on se, että he niin kuin oli tämmöisiä russifioivat, eli siis venäläistivät. Mutta siis 1700-luvulla Venäjän keisarikunta koostui lukuisista eri kansoista ja niillä oli lähes kaikilla omat lakinormistonsa ja tapansa käytössä. Eli tässä suhteessa esimerkiksi niin kuin täällä noudatettiin täällä venäläisessä vanhassa Suomessa ruotsalaisia lakinormeja. Ruotsalaista keskiaikaista Christopher Bayerilaisen maanlakia ja vuoden 1734 yleistä lakia. Eli tässä suhteessa tämä on oikein malliesimerkki tämä vanha Suomi tämmöisestä ei-venäläistämispolitiikan alueesta. No miten sitten Venäjän armeijassa kuitenkin oli muka kova kansallishenki ja ortodoksinen uskonto vallitsevassa. Oliko Suvorovilla pelkästään venäläisiä sotilaita? Ei tietenkään. Kyllähän kaikki kansallisuudet oli edustettuna. Suuren keisarikunnan monet kansallisuudet oli edustettuna heidän armeijassaan ja ratsuväessään ja myös laivastossa. Tänne on rakennettu laivasto. Kyllä. Täällä oli nyt se Lappeenrannan laivasto, eli täällä oli se Venäjän sisävesilaivaston päätukikohta. Se ei ollut tässä linnoituksen alueella tietenkään, mutta se oli tuossa lähellä. Tuolla puolella on semmoinen paikka kuin Tyysterniemi. Sinne se alun perin sitten valmistui ja siellä oli... Siis se ei ollut tuossa satamassa? Se ei ollut tuossa satamassa, vaan se oli siellä Tyysterniemessä. Ja sieltä se siirtyi 1800-luvun alkuvuosina tuohon nykyiselle, tai puhutaan niin entisestä Kyymoksen tehtaan alueesta, niin sille paikalle rakennettiin tämmöinen suuri laivastotukikohta, jossa oli siis sadoille matruuseille ja tykkimiehille omat kasarmit, saunat, leipomot, aitat noille tykkipursille ja niin edespäin. Ja tästä ne seilasi tätä väliä sitten näiden sotakanavien kautta tonne Olavinlinnaan. Tarvittiinko niitä? Oliko se ihan hukkaan heitettyä rahaa, niin kuin useimmat sotainvestoinnit? No, se on hyvä kysymys, että onko se hukkaan heitetty, mutta siis kukaanhan ei tiedä tulevaisuutta. Eihän silloin tiedetty, että 1808
Venäjä tulee nappaamaan Ruotsilta lopunkin Suomen, vaan yksinkertaisesti kävi sillä tavalla, että tämä tilanne kehittyi siihen suuntaan, että oli näitä uhkia ja niitä varten piti varautua ja puolustautua. Siis hukkaan heitetty, koska ei tiedetty tulevaisuutta. No tavallaan sillä tavalla tietysti hukkaan heitetty, mutta kyllä se tietysti turvasi sen tietyllä tavalla sen pelotevaikutus oli kuitenkin suuri, että vesireittikin oli niin kuin tukittu tämän laivaston valvonnan kautta. Oliko tämä Paavali, josta toi Timo Vihavainen puhui, niin Paavali ensimmäinen, eikö se ollut semmoinen kaveri, jolla oli kaiken maailman puutereita ja perukkeja ja oliko sillä jotain tekemistä tämän linnoituksen kanssa? Oli paljonkin. Siis Paavalihan oli tämmöinen, sehän tunnetaan tämmöisenä militaristina. Eli siis hänen aikanaan alkoi niinku voimakkaasti tämmöinen militarisoiminen. Eli tänne esimerkiksi rakennettiin ensimmäiset kivikasarmit. Tänne rakennettiin esimerkiksi tuo Etelä-Karjalan museo tuolla noin, niin se on Paavali ensimmäisen aikana rakennettu tuommoinen tykistö. Mutta eihän se mikään museo silloin ollut. Ei tietenkään, vaan tykistön tämmöinen varastotila. Ja kyllä siis toi Paavali on niinku jättänyt tämmöisen voimakkaan niinku sotilaallisen leiman tänne. Paavali ensimmäinenhän murhattiin sitten 1801. Eikö se Paavalin hallituskausi ollut lyhyt? Joo, olihan se 4-5 vuotta se kerkesi olla keisarina. Murhattiin. Lähdetään jatkamaan eteenpäin. Selvä. Ei Lappeenranta ja Olavinlinna suinkaan olleet ainoat Suvorovin linnoitusratkaisut täällä vanhassa Suomessa. Hänellähän oli tämmöinen 3-kehäinen puolustuslinnoitusjärjestelmä. Niin kuin Kehä kolmonen Helsingin seudulla. No ei suinkaan sellainen. Että se oli Ei ollenkaan 3 kehää rajaseudulla ja ytimenhän muodosti sitten Viipurin linna. Jaha. Ja mitäs muita niitä olikaan? No Hamina, Kotka, Eli? Lappeenranta ja sitten vielä Olavinlinna. Ja se Kotka on se Ruotsinsalmi. Ruotsinsalmen linnoitus. Ja se on Suvorovin perustama. Kyllä. Mutta kyllä mä nää ymmärrän. Mutta mikä järki siinä oli että oli Taavetti Utti, Kärnäkoski, Liikkala, Järvitaipale. 5. Ja aika surkean pieniä vielä. Mikä sotilaallinen merkitys niillä oli voi olla? erittäin suuri sotilaallinen merkitys. Niiden tarkoituksena oli pitää semmoinen vahva rajajoukkojen varuskunta siellä alueella. Ja tarkoitus oli niiden avulla nimenomaan estää se, että ruotsalaiset ei pääse pureutumaan tänne vanhan Suomen alueelle yhtään ylimääräistä metriä. Mutta se on tarkoitus estää nimenomaan heidän niinku hyökkäys. Suverov oli hyökkäysmies itse, eihän se mikään linnoitusmies eikä puolustus. Sehän halveksi, se halusi ohittaa linnoitukset. No hänen tehtävänsä oli laatia tämmöinen puolustussuunnitelma ja eihän nyt aivan ollut tämmöinen niin kuin noviisi tässäkään suhteessa. Kyllä siellä Turkin suunnalla oli myös tämmöisiä pieniä puolustusratkaisuja myös toteuttanut, että tässä suhteessa... No lähdetään menemään sitten kohti sitä Kärnäkoskea ja katsotaan millainen se on. No lähdetään käymään siellä sitten seuraavaksi. No niin, alas tulla nyt. Joo, aina hoputetaan. No tää on kyllä komea linnoitus, sen mä uskon. Katos miten komea on tuo ortodoksinen kirkko tuolla. 2 kultaista kupolia. Pientä kupolia, joo. Ja ristit siellä. Siellä